Todin sanonpä täällä moroja. Nytten jatkamme Pikmin kakkoista. Viime kerralla päädymme siihen, että meillä on jo yli 50 aarretta. Elikkä me aletaan olla aika hyvässä jamassa jo. Tässä näkee 30 päivää. Mä niinku vertaan tässä hyvin aktiivisesti näitä minun kahta talletusta. Mutta nytten päätämme sitten jatkaa tätä meidän läpipelutalletusta yllättäen. Ja sitten mennään Valley of Reposeen, koska tää todennäköisesti tulee olemaan aika walk in the park ehkäpä. En oo tutkinut millään tavalla, että mitä kaikki dungeoneja missäkin on ja miten hommat hoidetaan silleen, että niinku, mä haluan antaa semmoinen seikkailu, että niinku, katsotaan miten homma hoituu. Ja tätä on pyydetty nytten muutamaan otteeseen ja kurkkasin netistä mitä tää tehdään. Nyt tehdään sellainen, että otetaan kaikki erivälisiä Pikminei 20, niin ne laulaa sitä Pikmin ykkösen Ainoa Uta nimistä biisiä. Ja mä otin ne enkkusanat tohon esiin, niin mä voin sanoa ne. Koska ne on näin nyt laulaa sitä tosi vähän, mut tiedätte vähän, että mistä on kysymys. Sitten näitäkin 20. Mulla ei ikinä ollut tätä jengiä tälleen. Näyttää aika hauskalle. On keltaista jotain rebeleitä taas kun Mia Iri kukkia. Kuunnellaan se. No, en nyt tahdo laulaa sitä uudestaan. Mutta tota niin, mä laitan ne enkkusanat tonne descriptioniin. Ja sitten jossain vaiheessa mä tässä jakson aikana voin vaikka vielä mainita ne. Nyt mä oon just silleen, että mä en näe tonne näytölle, niin se on vähän huono homma. Mutta itse asiassa ei laitakaan näitä keltaisia yhtään pois, vaan nyt tarvitaan keltaisia itse asiassa jopa lisää. Ja laitetaan nää pois. Me mennään niin kun hetken aikaa pelkillä keltaisilla. Ja nyt kun tulisi joku semmonen paskia, niin joka söis niin kun kiskois nää kaikki nippuun, niin olisi aika mielenkiintoista sinänsä, kun meillä ei olisi enää yhtään keltaista pikku, niin sitten otamme tämän. Ja sitten yritän saada tosta keltainen. Yes! Meni täydellisesti. Niin tosiaan, että yritin selittää tossa ennen sitä näitten Pikminien lauluyritystä, että me yritän tehdä tästä just semmosen seikkailun ja semmosen jännän jutun mullekin, ettei vaan niinku, että mä vetän jotenkin 100%, mä tiedän tästä kaiken ja näin vaan, että mä en oo vetänyt sitä koskaan 100% aikaisemmin, mutta ei sen tiedä, pääsinkö mä sitä edes ilman jotain sitten kuidea, mut yritän niin paljon kuin pystyy, että en tutki, että mitä täytyy tehdä seuraavaksi ja tälleen vaan yritän selviytyä näiden minun Pikmin ystävien kanssa, koska Pikmin on siitä mukavia, että ne ei pyydä palkkaa tästä hommasta. Joo, just sen takia. Sitten saadaan ihan helvetisti lisää keltaisia jätkiä. Ja heti kun nää on vienyt nää kolikot, niin lähdetään ihmettelemään, että mitä me tehdään täällä. Paikka ei ole mikään hirveän iso. Ja voisi niinku valmiiksi olettaa, että täällä tarvii vesijannui. Joten Luisa ottaa näitä hetkeksi haltuun. Lähdetään katsomaan, että onko teille mitään. Ja no niin, itse asiassa saatte sitten samantien päästä kantamaan nää. No niin, keltainen! Yes. Ja keltainen! Oh baby! Kantakaa keltaiset takaisin peissin! Ja sitten mennään ihmettelemään. Tästä me saatiin sellaisen meidän eka aarre. Tästähän se oli. Kyllä. Sitten menemme tutkimaan aluetta. Ja täällä ei taida olla mitään enää nykyään. Joo, tuolla oli Louis. Elikkä sitten painumme tänne Emergency Cavein suuntaan. Josta todennäköisestikin me löydetään jotain. Ja täällä on vielä näitä maanpäällisiäkin aarteita tarjolla. Ja otetaan vaan kaikki ukot messiin, koska nyt niin kun tämän päivän tavoitteena on löytää, että mitä täällä tehdään, ja saada tehtyä keltaisia lisää, koska näitä on kuollut dungeoneissa ja muutettu valkoisiksi ja liiloiksi. On ollut vähän harmillista, niin on ollut ne vähän. Ja nyt mennään kurkkaamaan, että oliko täällä nektari, jos oli,
niin oi, siellä on ihan helvetisti. Niin mennään ottamaan näillä. Ja jos me voitais periaatteessa odottaa, että me saadaan näitä lisää, mut ei jaksa. Mitä paskaa tää on? Ei jotain paskia ensin ihan vitusti! Täh! Tapelkaa! Mitä tää on jotain hämähäkkiä yhtäkkiä? Tää oli tämmönen kusetusmuna. Joo. Kusetusmuna. Missä se viimeinen on? Viimeinen Pikmin. Täh! Mihin asti sä juokset? Lähti niinku toiselle puolelle maailmaa karkua. Ei nyt niin pelottavia ollu. Mä luulin jo, että ne niinku... Mä muistan, mitä noi hämähäkit tekee, noi hiton pikkupaskiaiset. Yllätysmunat. Niin, mä muistin, että... Tai pelkäsin, että ne tappaa nää. Voi paska lisää näitä! Jaa! Jaa! Onks nää kaikki semmosia? Jaa. Eikö no niin? Mitä helkkaria? Tää nyt ei ihan toiminut tää mun ohjaaja. No joo, me saatiin ainakin joillekin. Se nyt on ihan hyvin. Joo, lehenkorku. Ei mennyt ihan niinku elokuvissa, mutta mikäs täällä kanavalla nyt menisikään niinku elokuvissa. Ja sitten heitää tänne ukkoon niskaa. Headshot. Napataan ukko mukaan. Nyt mennään täältä takaa. Luvetään vähän hanuria tot äijää. Ja sitten heitetään ukko niskaa ja sitten kaikki hanuriin! Now! Get to the hanuri! Now! Ei vittu, rupesko se syömään niitä? Okei, kyllä rupes itse asiassa. Okei, niitä kuoli ihan saatanan paljon. No, onneksi päivän tavoitte oli hommaa nyt lisää. Nimittäin minusta tuntuu, että tästä on joko patterit loppumassa tässä ohjaimesta. Tai sitten toi sensori on tos huonosti. Koska nää ei menny niin kuin mä halusin ton äsken. Tää lähti jo ihan joku toiseen suuntaan kuin mihin mä äsken näytin itse. Okei, vettä tarvitaan. Joo. Mennään viemään nää keltaa heti tähän suosio pois. Kyllä me näitä silti vähän lisää saatiin, vaikka jotkut silti kuoli. Se on yleensä harmillista. Mutta siinä itse siinä ainoa utassakin ne laulaa sitä, että kuinka ne kuolee ja ne tullaan syödyksi. Niin ne on ilmeisesti ymmärtänyt niiden tehtävänsä. Mut muista jotenkin silti hauskempi kuvitella, että sit ivais kun niitä saa lisää, niin ne vaan niinku syntyy takaisin. Ja samat, jotka on niinku kadonnu. Koska jos ne jotkun kuolis, jotka on niinku ollu vaikka sen ekas bossissakin mukana, jotain tällasin. Tutenkin jotenkin tyhmältä, et ne ei päässyt kokemaan tätä seikkailua meidän kanssa. Vaan me uhrataan vaan näitä jätkiä täällä. Sitten kaikki tonne. En tiedä yhtään monta vesijätkää me tarvitaan. Mut otetaan nyt ihan niinku reippaasti. Otetaan vaikka 50. Jos siellä on jotain, mitä pitää tuhota, niin 50 me saadaan ainakin jotain aikaiseksi jo. Niin, tosiaan meillä on 3 potionia ja 1 tommoin jähmetysjuttu. Niitä pitäisi jossain vaiheessa hommaa lisää. Tai opetella pelaamaan. Tai just tutkia, että mitä bossille pitää tehdä ja tälleen. Niin ehkä mä mieluummin hommaan noita potioneja, kun rupeen kattoo sitä guidesta, miten bossit voitetaan. Koska se... Mä varmaan joudun tekemään sillä jossain vaiheessa. Johon alkaa tulla ihan älyttömiä bosseja, millä mä voin tehdä mitään. Niin kun, ilman ohjeita. Ja. Okei, tässä on aarre. Mutta ensin meidän täytyy tuhota tää, että me saadaan täältä vedet pois. Koska tänne oikein voi, tälle ei oikein tehdä, voi tehdä mitään. Ei me saada mitenkään valkoisia tonne. Jos tää vesi ei lähettäis koskaan. Kyllä sitten tässä heittämään noit vähän tänne sais, mut sitten ne saattaa hukuttautua tohon, niin mä en tee silleen. No mitäs oikeestaan läpäällä tehdä tälleen. Luumi menee hakee 1 valkoisen, niin kokeillaan. Onks siellä aarre? Tää on niinku Superior Tactics Presents 1 Pikmin. Tonne vaan. Ulmuu! Otappas se. Noniin, älä nyt juokse mihinkään veteen, hyvä. Vaan alappas kaivamaan. Jossa se on jotain kaivettavaa. Okei, okay. Tässä ei ollut mitään kaivettavaa. Joten pidä Pikminis! Työntää se pois, koska en halua, että minun valkoinen tärkeä Pikmin kuolee.
Joten työnnän sen takaisin ufaan. Luuvi saa jäädä ihan hyvin tonne noin. Aivan sama. Ja jätkät on homman hoitanut. Ja kyselyn mukaan tosiaan ihan lähes kaikki halusi tän 100-prosenttisen läpipeluuna. Joten mä sitten toivon, että jaksatte katsoa tätä. Koska tätä pitää aina rekordaa vähintään joku tunti kerrallaan. Niin tässä on jonkun verran aina hommaa. Niin, ja sitten se, että jos on joku pitkä dungeo, niin jos pelkästään katsotaan aina se viimeinen osuus siitä, että katsotaan joku bossi siitä pelkästään, niin tuntuu vähän turhalta ja sitten uppaa niitä muita partteja. Että näin. Ja näet paskiasi, nää taisi olla vissi jotain suht helppoa. Nääkin tosiaan osaa imasta näitä pikmineen, mut kun osataan pelata, niin homma hoituu näin. Näinkin helposti. Niin, kyllä mä etteis halunnutkin pelata jos 100% tämä, mutta en uskon, että haluatte nähdä sen. Ja sitten näette, mitä saada hoidettu silta, ja tuolla on tulivihollinen. No niin. Aivan. Täältä pääskin tänne. Joo, itse asiassa en oo vissiin ikinä ollut täällä. Jos lähdetään ajattelemaan asiaa tälleen tarkemmin. Okei, mä oon tämmönen kiviannu. Joten me voitais ehkä vähän niinku mennä tuot kiveen karkuun. Tai jos tuo kivi vaikka... Oi jes, just noin! Tappaa tän. Joo. Tässä loppujen lopuksi tälle on aika hyvä pelaa täältä kaukaa. Paitsi et se ei varmaan YouTubessa näytä hirveen siistiä. Tai niinku kertokaa, et... Niinku miltä tää näyttää, et niinku tahotteko, et pelaa mieluummin tälleen vai silleen sieltä hiton... Niinku tää lähempi moodi vai kauempi moodi. Oho, tuli paskiainen. Tänne ei oo sit vielä asiaa. Onks tän tuo? Jotenkin ne pitää heittää tonne toiselle puolelle. Ja sitten jos... Jätetään nää tähän hetkeksi. Joo, ei myydy kireemme juttuja. No yritetään tappaa toi jannu. Kyllä mä pystyn. Kyllä mä pystyn. Laitetaan homma kääntiin. Tuohan ampuu vaan kiven suuntaan X. Joka ei tappanut ketään. Aika yllättävä homma kyllä, kieltämättä meitä tosiaan tommonen tulen ampuja jätkä. Sitä me ei haluta. Sitten ei auta muu kuin kiertää. Ei vittu näitä muuten enemmänkin. Okei, älkää tulko tänne. Mä vaan menen tästä ohi. Jatkakaa vaan hommianne. Mä voisin itse asiassa houkutella niitä tänne. Tänne vaan. Tää näyttää jotain tyynyltä, jos on tommonen rööri. Pistetään vapataa. Kylmä viinosti. Turpaa vaan. Muuten ehkä mennä täällä Olimarille johonkin, missä me ei kuolla. Tai no... Aha! Päivä niinku loppu jo. Tässä ei tapahtunut mitään. No me saatiin tehtyä reitti noille punaisille ensi kertaa varten. Ja saisko nää vietyä jotain? Saisitteko te vietyä näitä? Jos saatte, niin saadaan lisää sinisiä jätkiä. Jos ette, niin ei voi mitään. Se on ihan täysin ymmärrettävä, jos ette jaksa tehdä mitään. Että liekin heitin kaveri saa jäädä sinne. Joo, te ette ainakaan jaksa vielä sitä, tai ei. Käydään kurkkaamassa. Kyllä nää todennäköisesti tehtiin muuten viemään nää. Koska toi on aika läheltä tuo place kuitenkin. Nyt varsinkin kun vedet on otettu pois, niin ne pääsee tästä näin. Mukavasti kulkemaan. Oi jesta, sehän tässä jaksossa ei sinne tapahtua yhtään mitään. Varmaan tosi mielenkiintoista katsottavaa. En mä tajua miten... Ei vittu, tää muuten ei oo nyt hyvä juttu ollenkaan. Okei, 49! Iso viimeinen! Itse asiassa ne kaks saattaa olla jossain maan alla. Toivottavasti! Nyt lähettiin... Ja... Yksi kuoli! Ei. No, saatiin aika paljon silti lisää niitä, joten... ei se mitään. Joo. Tämän päivän reportti. Ei saatu mitään. Mut saatiin selvitettyä, mikä on homman nimi. Ja yksi sininen vähemmän, mut saatiin joku 20 keltosta lisää. Tai itse asiassa melkein 30. Joo. Mitä hittoa? Jos meillä on niinku nyt jo näin paljon tätä rahaa, me voitaisiin hyvin käydä välissä vaikka viemässä sinne. Ja et käydä
niinku hommas lisää, kun et ton jätkän tarvii elää jossain tossa sillan alla. Mä en tajuu tätä hommaa yhtään.